viikolla nähdään myös vierasjoukkue Tampere United kannattaja ryhmä sinikortti näyttämässä parastaan sillä on ollut lentää suihkutta suihkutta sinivihreitä savua tulee onhan Markus Jännä täällä on kuuma ottelu niin keli kuin varmasti näiden paikallisasetelmien puolesta. No kyllä tässä tällaisen jalkapallojuhlan tuntuu on, kun... Selustaa, mutta siitä linjan edestä löytyy Hytönen. Hytönen pelaa nyt Lehtosen boksiin. Lehtosen vasuri toimitusmaali eteen on hieman liian korkean Busharalle. Syöttö, mutta kyllä se taitaa Moision toimitus olla. Takakulmaa kohti Moisiolta. Rantala nostaa kuljettamalla, mutta ei löydä Eekkiä laidalta. Moisiolta hyvä katko. Pallo samantien keskustaan kohti Busharaa. Nyt on Busharalla tilaa lähteä liikkeeseen. Busharalta hieman heikko valinta siinä. Olisi pitänyt syöttää Hytöselle selustaan tai levittää Lehtoselle vasemmalle. Kumpikaan ei onnistunut, mutta nyt Bussara saa pallon uudestaan. Ohittaa Kuusisen ja laittaa pallon maaliin. Ilves jatkaa, pelaa tilanteen loppuun. Tamu ei kunnollista riistoa siinä aikaan saa. Ja hieno tässä sarjassa väliin, niin kun tässä nähdään tämä riisto ja siitä oiva Jukkolan suoritus. Eli hieno. Erittäin hieno suoritus ja viimeistely totta kai hyvä. Aivan ei Oskari Arukaan sieltä ruuhkan takaa päässyt esiin. Nuori maalivahti toista otteluaan tällä kaudella avauksessa kakkosen peleissä ja siinä on Haapala ei enää löydä Eekkiä. Tamu menettää, Ilves pääsee kääntämään. Bussara 1-1, Brightia vastaan, menee Brightista ohi. Bussara Tamun boksissa, edelleen Bussara takaviistoon kohti Hytöstä. Tamu pystyy luomaan pallolle painetta ja kuinka paljon tuossa on jalka auki ja Ilves pääsee etenemään. Hyvä keskitys Moisiolta, Bussara Tamun boksissa. Nyt tulee takaprässi Toijalalta, Pietola saa pelattua Moisiolle. Moisio ei lähde vielä keskittämään, pelaa Pietolalle. Takaviistoon, siellä Bussara ja Hytönen sekä Lehtonen. Lehtosen oikean jalan laukaus kohti etukulmaa. Porista, Jyväskylästä, Oulusta ja yksi taitaa olla Luxemburgista asti, niin muutama Luxemburgin nuorisomaattelukin Brightilla. Toijalla kaadetaan ja siitä tuomitaan rangaistuspotku. Nähdään hidastuksesta Kostiaisen tiputus Toijalalle. Pieni seinäpeli siinä kaksikon välillä. Kyllä Toijala siellä jaloille pamahtaa. Kostiainen vastaan Aro. Kostiainen varma rankkari keskelle maalia. Peli yhteen ja paikallisottelussa ollaan jälleen tasatilanteessa. Sehän kelpaa. Tuosta salaamalla vähän näytti, että ampuu tuohon kulmaan, mutta sitten vaan jättää keskelle. Hyvä rankkari. Pallo tulee Järvelälle, Järvelä pystyy jatkaan Toijalalle, Kostiainen pelaa takaisin Toijalalle, lippu ei nouse, kyllä se sieltä sitten nouseekin. Järvelä, Puori, Haapala, kaukaa lähtee Haapalan laukaus ja se aiheuttaa Oskari Arolle ongelmia. Vaikea puolustaa, kun sinne tulee noita hetkellisiä ylivoimia Ilves kakkoselle. Bussara pääsee kääntyy eteenpäin, karkaa Brightilta, pääsee laukomaan laukaus. Sitten pelit jatkuu, eli erinomaiset pari kautta nyt tässä Ilves kakkosessa. Haapalan pallo kohti Ilveksen selustaa. Toijalla pudottaa sen takaisin Kostiaiselle. Kostiainen maalin eteen, Aro saa näppinsä väliin. Kostiainen, vieressä tulee Jesse Vuori. Vuori oikea jalka auki. Keskitysmaali eteen, siellä Toijala, jonka pusku menee ylärimaan. Kakkospallossa Toijala ja reboundin torjuu. Edeltäviltä vuosilta tästä Ilves kakkosesta. Hieno pallo. Stadion projektia on suunnitteilla. Toteutus voi olla eri asia, kun Kostiainen haastaa laidalla Kyllöstä. Kun Kostiainen kerran pallon kanssa jonkun ohittaa, niin sen jälkeen häneltä on kyllä äärimmäisen vaikea pallo enää takaisin saada. Kostiaisen nostomaalin eteen, Järvelä puskee Tamun johtoon. Vierasjoukkue Tampere United ottaa 59. peliminuutilla johdon omiin käsinsä. Topias Järvelä kulmalipulle joukkuekavereidensa kanssa tuulettaan. Tosi hyvin tässä koko toisen jakson ajan. Tässä Jesse Vuori tuo taas se ylivoiman tänne. Vaikka häntä ei nyt käytetäkään, niin no itse asiassa käytetään lopulta. Nyt Eselik pystyy selvittämään tilanteen. Öselikin nosto on epätarkka. Rantala vasen Maijalan mälli. Musinen maalin eteen haluaa. Bensan suunnilla molemmat kädet ylhäällä. Taka-alueelle toimitus. Siellä on Bright. Bright puskee maalin eteen ja sieltä jatko.
Joonas Rantala suoraan volleusta ja Tampere United menee 3-1 johtoon. Sinikartissa ilo ja riemu repeää samoin Tampere United joukkueen keskuudessa ja Joonas Rantala volleylaukaus ja Tamu 3-1. Joo, kyllä se oli komeasti haettu ihan tarkoituksella tuonne taka-alueelle, missä Brightin ylivoimaan tuossa pääpallossa luotetaan ja siitä tiputus vaara-alueelle ja komea laukaus vielä siihen kaupan päälle. Toijala pallosuojaukseen menee Yselikistä ohi, pitää Riissasen loitolla, levittää Aitvensan suunnille, joka menee ohi Minkkisestä, oikealla laukaus kohti etukulmaa. Ilveksen hyökkäys jatkuu, Özelik, nyt palloa pitäisi liikuttaa huomattavasti nopeammin, Rasinen löytyy oikealta, Eek menee blokkaamaan keskitystä, Rasinen saa maali eteen toimitettua keskityksen. Bright irtoo puolustuslinjasta, Ruut pelaa sinne boksiin, Minkkisen jatko, Kyllönen, Kyllösellä vähän jalat sekoaa. Pusheralle maali oli kakkosessa tämän kauden viides, kun Ilves siellä vielä lähellä kavennusosumaa. Pystyy pelaamaan Riissaselle, jatkaa omaa liikettä. Riissasella on tilaa, lähteekö laukaus. Rasinen, Ruut maalin eteen ja ei vieläkään. Erotuomari Kalle Mäkisellä on pillisuussa. Mäkisen pilli soi sen merkiksi, että tämän paikalliskamppailun vie nimiinsä Tampere United. Toisen puoliajan kahdella osumalla United kääntää pelin 3-1 voitoksi.